jälkeen Onneksi meillä on TomTomi mukana. Mutta hei, ollaan Ruotsissa. Ulkomailla. Hey Sam! Yes. Ulkomaan kilpailuihin menossa. Kyllä me kohta perille päästään. 200 Etsi kuvasta metrin 7 jälkeen virhettä. käänny oikealle, sitten tie. Ja Niin, nyt fiiliksiä. Ollaan Ruotsissa, on käyty nyt tuolla Riston luona. ei otettu vielä Imodiumia yhtään, vaikka jännittääkin aika paljon. Riiston luona saatiin kahvit, eksoottiset sellaiset ja nyt sitten Risto näytti vähän metsästysmaita, mitkä on aika hulppeet. Heille ollaan matkalla sit sinne määrän päähän. Tero voi jatkaa sit siitä. Joo, mielenkiintoista. Mitkä fiilikset takapenkillä? Erittäin mielenkiintoista, että kovasti ootan, että päästään sinne kisa-alueelle ja nähdään sitten hevoset. Ja tähän asti on ollut jo mieleenpainuva reissu. Voiton puolella On, jo joo, tässä joo. vaiheessa. Joo, kyllä. No right. Siitä se homma lähtee etenemään. Kisarata. Tässä meikä sössii. Täällä on perjantai-illan salaiset treenit menossa. Yksi meidän nurki lähes. N, Y, T, nyt. Y, T, nyt. Se oli kyllä yhtä aikaa. Okei, 3-0 skaba. N, Y, T, nyt. Olen kisaaja Viinistä. N, Y, T, nyt. N, Y, T, nyt.
No, fiiliksiä tällä hetkellä. Tällä on perjantai-iltapäivässä ja pari tunnin kuluttua varmaan briefingi tuolla ja sitten alkaa valmistautuminen huomisiin kisoihin. Kyllä. Vähän kuumottaa se hevonen, että minkälainen se on. Se on edelleenkin, että ei ole edes tunnistanut sitä hevosta tuosta laukasta, että mikä se mahtaa olla. Ja sulla on siis Hanna-niminen hevonen. Hanna, no sen pitäisi olla rauhallinen. Että ongelma on siinä, että saako sen niin kuin nostamaan sen ja säilyttämään sen laukan. Kun taas hänellä on just... Kun taas Terolla. Joo, eli mulla on tämmönen Vega-niminen polle, jonka on just tuossa nähnyt ja kaikki sanoo, että se on hirveän nopea, mikä sinänsä käy, mutta toivottavasti saan sen myös pysähtyä. Mielenkiinnolla odotan sitä, mitenkä mennään. Ja varmaan myöskin yleisö odottaa mielenkiinnolla. Niin varmaan. Mitä tulee tapahtumaan. Mielenkiintoinen. Kyllä. Tämä on nyt poppeilla. Elämyksiä tulee joka tapauksessa, kävi miten kävi. Talvella on varmaan voittanut. Kyllä. Jousia tässä ajetaan sisään. Mullakin on toinen reeni tällä menossa tällä J-Bone hevosmallilla. Sinänsä ihan kivalta vaikuttaa, mutta vielä pitää vähän reenailla huomista varten. Kyllä. Sen jälkeen näytetään, miten suomalaiset pärjää. Siinä sitä onkin näyttämistä. Niinpä. No, joka tapauksessa pidetään lippu korkealla. Joo, meillä onkin monta Se on jo tuolla aika korkealla. Ihan jees. No niin, nyt haastelut. Hevoset on nyt testattu. Mulla oli se Vega, joka on hirveän nopea hevosen maineessa. Ja kyllähän se on nopea, mutta nyt on positiiviset mielialat silti, että pysyy kuitenkin hanskassa. Ainakin tänään pysyy. Kyllä. Huomenna on uusi päivä, mutta hirmu hyvät loppufiilikset. No niin. En ampunut oikeasti jousella, mutta kumminkin oli ohjat irti ja tälleen niin kuin virtuaaliampunta. Mutta niin kuin mitalikolmikossa kuitenkin. Entäs Marko? Mä saatan jättää se mitalikolmikon kyllä, että Hannaa testasin tossa ja siinäkin oli vähän niin kuin päinvastaista siinä mielessä, että sehän pitää olla niin kuin itse rauhallisuus ja vaikea saada liikkeelle, mutta että se alkoi sillä, että se karkasi tuolta omistajalta tuossa, kun se talutteli, niin se päätti, että hänpä menee tonne ja se meni peltoon. Sitä vähän aikaa kututtiin pois ja sitten se pyöri siinä jo siinä satuloidessa ihan hyvin. Rauhoittu tosin, mutta sitten kun mä läksin selkään, niin eka satula ei sopinut. Se keikku puolta toiselle, sitten vaihdettiin toinen satula, sekin keikku toiselle puolelle. No sitten siellä oli yksi täti, joka näki sen, joka onneksi puhui vähän suomeenkin, niin se lähti hakemaan vielä omaa satulaansa, minkä mä nyt huomenna saan. Sitä en ole selässä testannut, mutta sen pitäisi olla semmoinen, mikä ei pyöri. Hevonen itsessään oli sellainen, että se vei 6-0, eli pelkkää testiä. Eli on täysin lännen hevonen, täysin lännen komennot, eli ohjaa ei käytetä juuri ollenkaan. Et jos tarvii vetää, niin hyvin vähäsen vaan, ja muuten niin kuin keholla ja näin päin pois. Ja se pyöri mulla ihan holtittomasti alkuun. Mutta hyvä siinä on se, että kun radalle vie, niin se tietää tasan tarkkaan mitä tehdään. Et se lähtee yllättävän helposti siihen laukkaan, ja se laukka on ihan
kiva, paitsi että se on oikea laukka, mennään niin kuin oikea kylki edellä, joten tuntuu hassulta vetää niin kuin ristiin vasemmalle. Et nyt huomiseksi mä yritän saada sen jotenkin nostamaan sen vasemman laukan. Mutta joka tapauksessa hyvät fiilikset jäi, että nyt oli tärkeää, että päästiin kokeilemaan tätä ja saatiin niin kuin se ensimmäinen paniikki pois. Ainakin minun kohdalla se, että se pahin jännitys tippui tosta. Ja nyt tietää sen, jo jotain sen hevosen oikuista ja sitä, että kyllä sekin pysyy. Vaikka se pyörii, niin kyllä se pysyy silti hanskassa. Huomenna on kuitenkin 2 koelaukkaa alkuun, niin se siinä pystyy vielä tekemään. Joo. Ja mä en ampunut muuta kuin päästin ohjat ja mallasin tuolla harjoitusradalla ja se toimii ihan jees. Et ihan positiivisin mielin lähdetään. Hieno homma. Luottavaisin mieli. No niin, kisapäivä aamu vähän ennen 8. Ensimmäisen kisapäivän aamu. Mitkä on fiilikset? No, jos vaimolta kysyttäisiin, niin se tietäisi tasan tarkkaan minun fiilikset, että mahassa kiertää ja jännittää ihan saakelisti. Tällä hetkellä kysymysmerkki on sitten se 3. satula, mitä en ole kokeillut, mikä pitäisi tänään sitten olla sillä Hannalla. Ja sitten tuossa pohdittiin sitäkin, että miten se hevonen, kun se radan menee, niin miten mä saan sen menemään sitten sen kiertotien takaisin alkuun. Että eilen oli vähän semmoisia viitteitä, että sitä ei kiinnostanut hirveästi mennä sinne, minne minä pyysin. Ilmeisesti 2 ollaan Teron kanssa viimeisessä ryhmässä. Minä olen oikea ja Tero on vasuri, eli siihen tulee vielä semmoista pientä säätämistä ja niin edelleen. Mutta eihän siinä. Näillä mennään. Onneksi on coachi ja sitten Terolla on toi veikan omistaja Tristeri siellä jeesaamassa. Niin eiköhän tosta jotenkin selvitä. Toivottavasti hengissä. Okei. Okay. Joo, hyvin pitkälti samat tavoitteet kuin Marko, että hengissä selviää. On siinä aika paljon kysymysmerkkejä, mutta niin ei nyt kuitenkaan mitään sellaista isompaa, että pitää ratkoa sitten, kun ne tulee vastaan. Mutta luottavaisin mieli edellä. No ihan samat fiilikset kuin illallakin. Ei ole yön aikana tullut mitään uutta. Ei ole valaistumista. Ei kumpaankaan suuntaan. Ok. No, illalla ollaan viisaampia. Näinpä. Katsotaan mikä se tilanne silloin on.
kilpaveto. Marko toka veto. Up. Tero on toinen. Viides veto. Viimeinen veto. Ensimmäinen kisapäivä takana ja aamulla oli vähän tiukkaa, miettivää ilmettä, mutta miten on tilanne nyt? No, sään välillä ensiksi. Joo, se meni kyllä antaa odotuksia paremmin. Justiin olemaan rauhallinen, mä yritin siihen tuoda hyvin energiaa hevonen. Sain vuokralle toi veega, niin niinku alusta pitäen semmonen niinku rauhassa mennään. Niin kaiken silleen, että nyt mennään rauhassa. Niin sitten mä niinku itekin siinä pysyn rauhallisena. Sitten se menee niinku lujaa, mutta niin onnistuu siihen siivutautumaan 5 kertaa 6. Oikein hienosti. Ja se hevonen pysyi niinku, tosiaan meni kovaa, mutta se pysyi sillä tavalla rauhallisena. Ja sain sen pysähtyä. Paremmin kuin ehkä kuitenkin odotin. Ja käsityksen mukaan on tällä hetkellä niin kuin ykkösenä ekan päivän jälkeen. En mä tiedä monelta, mutta kuitenkin paljon tuli pisteitä. 45. Kyllä. Jees. No entä Marko? No, Hanna opetti paljon tänään. Eli nyt se 3. satula toimii parhaiten. Sekin pikkasen pyörii, mutta sillä on ihan hyvä mennä. Et satula ei voi enää syyttää mistään. Ja Hanna toimi ihan ok hyvin, mutta ensimmäisessä harjoituslaukassa tai harjoituskierroksella niin mä en saanut nostettua sitä laukkaan ollenkaan, joka iski pienen paniikin mulle päälle, että miten nyt käy. Sitten mä sain sieltä yleisöstä apua kuitenkin, että sille pitää antaa kenkää ihan kunnolla, niin sitten se lähtee. Ja sitten se lähti. Ja sitä pitää kannustaa koko matkan ajan. Koko ajan sen laukan ajan ne pitää vähän olla niinku ja antaa kenkää jatkuvasti. Niin sitten se menee ja säilyttää sen ihan hyvän laukan. Ja on tosi tyytyväinen itsekin siihen, että sivutauluun sain osumia alkuun, mutta pikkasen harmittaa se, että koska mä tiesin, että mä häviän paljon pisteitä nopeudessa tällä hevosella, niin mä yritin sitä, että mä ammun etutauluun ja sitten lataan ja ammun keskimmäiseen, koska selkä ei antanut myöten sitä takataulua, et en uskaltanut edes yrittää taivuttaa. Niin siinä tuli sitten yhdellä kierroksella, oliko se 3. kierros, niin sillä meni täysin ohi molemmat. Ja toisella kertaa sitten kun kokeilin sitä, niin etutaulu ohi ja toisella vaan 1 piste. Et nyt niin kuin jälkipuintina ajatellen, niin olisi ehkä pitänyt
nakuttaa vaan sitä keskitaulua ja yrittää saada ne pisteet, mitä mahdollista on. Mutta kaikin puolin siis kuitenkin niin kuin äärettömän tyytyväinen. Hevonen toimi hyvin. Nyt mä tunnen hevosen hyvin. Huomista ajatellen niin on paljon helpompi lähteä. Ja ennen kaikkea mä oon äärettömän ylpeä Terosta. Et Tero veti niin kuin Veikalla, millä on hirmuinen maine. Siitä niin, loistavat systeemit. Ja Risto tietysti piti myös meidän puolin siellä, että ei me olla millään lailla hävitty tätä Ruotsi-Suomen maaottelua vielä tässä vaiheessa. Että huomenna Kyllä, ja huomenna on siis korealainen rata ja siihen lähdetään taistelumielialalla. Siihen mennään täysillä. Sitten katsotaan kuinka käy, mutta täysillä mennään. Okay. Otetaan vielä tuosta pikahaastattelu mennä maajoukkueen kolmas jäsen. Mitkä on fiilikset tämän päivän jäljellä? Tää on ihan okei. Ikävä kyllä maajoukkueen huonoin pistesijoitus. Mutta ei se nyt paljon huonompi ollut kuin se toisen, mutta kuitenkin kirmittää. Mutta huomenna on niinku mun paraatilaji, että ihan hyvät fiilikset. No niin. Eli huomenna lähdetään taistelun mielialalla. Huomenna lähdetään niinku, se on niinku sijoitus numerot toista huomenna. Okei, siitä lähdetään. Gupp längs med banan utan alldeles... Oj! Bra, men träff och fort går det. Hunter, varsågod och rid. Ja! Men träff igen! Det var rätt! Speedpass, det är. Där gick klockan. Tavelträff! Tavelträff, nästa fil. Tavelträff, ja, hallå! Det måste vara idealet. Sista, träffa. Ja. Aj, han är inte där riktigt. Där då. Se på den här hästen, den rör sig alltså nästan bara framåt. Nästan inget upp och ner. Tavelträff. Han är inte med. Eller? Nej. Det var jädrarna råda. Ja. Tavelträff. På Vega, fram med pilen. Sikta. Och skjut, tavelträff. Snyggt. Go Hanna, go Hanna, go. You're allowed to race. Go Hanna. Hanna, go. Go. You can do it. You can do it. Oh! Yes! Wow! 12. Tavla 1. Pil upp.
piikka. No niin, coachi. No, Kerropas vähän, että mites tänään? mites tänään? Tänä aamuna oli sen verran kiire, että ei keretty edes aamuhaastattelua tähän näistä kilpailuista, mikä on fiilis. Mutta eilisen perusteella jäätiin siihen tulokseen, että nyt näytetään, että mikä on meininkiä. Ja siitähän se sitten lähti liikkeelle ja minun mielestä tämä päivä meni kyllä erittäin hyvin myöskin. Onnistui kaiken kaikkiaan hyvin ja tulos oli hyvä ja tästä on erittäin hyvä jatkaa. Hyvä, kiitos. No, Tero! Joo, kyllä hymyilyttää tässä vaiheessa, pakko myöntää, että yöllä en kyllä nukkunut vissiin 3 tuntia, kun kelasin sitä. Vaikka yritin saada unen päästä kiinni, mutta kelasin sitä, niin sitä edellispäivän laukkoja vielä siinä. Ja aina kun mä mietin sitä laukkaamista, niin sitä rupeaa sydän tykyttämään hirveästi ja sen saa nukuttua. No, nukahdin kuitenkin jossain vaiheessa ja aamulla heräsin ihan hyviin fiiliksiin. Että ajattelin sitä vaan, että eilen meni hevosen kanssa niin kuin hyvin. Mutta että nyt on kuitenkin tilanne nollattu niin kuin pisteiden osalta, että uutta suoritusta lähdetään tavallaan tekemään tähän korealaiseen. Ikinä en ole silleen korealaista nähnyt niin kuin oikeesti tuolla niin 5 maalilla ja double shotilla ja näin. Niin. Mutta hevonen toimi aika lailla samalla tavalla kuin eilenkin. Ja sain aina välillä sitten niitä osumiakin, että muutama semmonen missaus tuli. Esimerkiksi siinä multiple shotin ykkösessä, niin missä saa olla nokitettuna ensimmäinen nuoli, niin mulla putos siinä laukassa siitä nokilta se nuoli ja siihen meni niinku puoli rataa, kun mä ihmettelin, että yritänkö tätä nuolta takaisin vai heitänkö pois tämän nuolen vai mitä teen. Ja sitten mä loppujen lopuksi nokitin sen siihen ja ammun sen 4. Sehän menee nollille sitten, koska niin vähintään 3 pitäisi ampua. No anyway, niin Vega se hevonen toimi hyvin ja jonkunlainen pisteitä tuli ja makkaraa saatiin palkinnuksi ja lippu, että kyllä nyt hymyilyttää. Aika paljon tässä on vielä purkamista ja tätä muistellaan varmaan lautaan saakka. Kiitoksia. No entäs sitten? No, itse on tyytyväinen enempi tähän päivään kuin eiliseen. Hannan kanssa synkkas paremmin tänään kuin eilen. Joskin Hanna vähän meinasi hyytyä, eli taisi mennä joka ikisellä kierroksella miinuspisteitä ajan takia, kun ei saanut 90 metriä 12 sekunnin, ei sitten millään. Ja se 150 metriä, niin se oli aina se 20 ja risat. Mutta osumiin on tyytyväinen, sieltä sain kuitenkin pisteitä. Ja erittäin tyytyväinen on yleisöön, jotka niinku tsemppas koko ajan. Ne huuti Hanna, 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 koska minun piti aivan kauheasti kannustaa ja potkia. Mulla on nyt niinku jalat aivan puhki, sisäreidet ihan rikki, kun piti potkia koko ajan, koko matkan ajan Hannaa liikkeelle ja yrittää siinä ampua. Mutta kiitos yleisön, niin oli erittäin mukava ja jäi hyvä fiilis kaikin puolin ja selvittiin hengissä niin kuin oli tarkoituskin. Ja mä veikkaan, että ihan hyvin ollaan sijoituttukin molemmat Teron kanssa, kunhan ja Risto tietenkin, kunhan saadaan ne lopulliset pisteet. Nyt on äärettömän hyvä olo ja niin kuin Tero sanoi, niin tässä on purkamista pitkässä aikaa. Opittiin tolkuttomasti monta uutta asiaa, monta mietittävää asiaa ja rutkasti kokemusta ja varmuutta tuli lisää. Esimerkiksi mulla niin kuin vieraan hevosen käsittely ja varmasti Terollakin. Joo. Että aivan loistava fiilis. Ja hyviä kontakteja luotiin myös. Joo, se on totta, että sieltä tuli monta innokasta Suomeen tulijaa myöskin, että mitä nämä DHA-porukka oli siellä ja Jimmy ja Emil ja nämä, niin ne on innoissaan tulossa Suomeen heti kun saadaan vaan happeningin täällä, että tosi ystävällistä sakkia ja joo, ja Vegan omistajakin on tulossa Suomeen. Joo, Krister ilman siellä on varmaan ainakin 10-15 ihmistä tulossa Suomeen, että sikäli, että hirmu hyvin saatiin kontakteja. Kyllä. Mä oon kyllä tyytyväinen. Ja mun mielestä kun mulla oli tuossa luettelo, että mitä pitää ottaa mukaan ja yksi mukaan otettava asia mulla oli kirjoitettu muistiin, että ota hyvä asenne mukaan, niin mun mielestä nämä onnistui ihan kohtuullisesti ja kaikki onnistuttiin, että ei niinku jääty surkuttelemaan niitä mahdollisia epäonnistumisia, vaan yritettiin kaikesta löytää se positiivinen puoli.
Hyvä. Yes. Tästä on hyvä jatko. Kyllä. Vedettiin täysille. Joo. Suomalaisella sisulla. Kyllä. Ei nyt olla Suomen puolella siis. Edellisestä kamerasta loppui jo muistikortti. Tässä nyt on jäljellä vielä. Ja mitkä on nyt kisaviikonlopun jälkeen fiilikset? No, edelleen oikein hyvät. Oikein hyvät, että kierroksellahan tässä käy. Joskin viime yönä sai jo nukuttua huomattavasti paremmin kuin muutamana edellisenä yönä. Et pikkuhiljaa se stressitaso alkaa laskea ja kuitenkin pitää ruveta jo pikkuhiljaa palailemaan arkeen. Huomenna on työpäivää ja niin edelleen. Mutta kaikin puolin hyvä homma. Et ainoa mikä harmittaa on tietysti se, että ruotsalaiset vähän niin kuin erotti meidät omaan porukkaan ja me kilpailtiin Teron kanssa omassa porukassa ja meidät pisteytettiin vähän niin kuin omassa porukassa, että olisi se, jos me olisi järjestetty, niin olisi ehkä laitettu sitten ihan siihen kokonaiskilpailuun ne vierailijat mukaan, vaikkakin he ratkaisivat siinä samalla sitten Ruotsin mestaruuden, mutta nämä on pikkujuttuja, oli iso asia, että päästiin osallistumaan ja aivan älyttömästi uutta opittiin kaikin puolin, niin hevosista kuin kilpailusta ja hyvä fiilis. Entäs Tero? Joo, Marko kyllä hyvin jo tiivisti. Laitapa valot siitä, jos sinut näkyy sitten vähän paremmin tässä kamerassa. No en mä tiedä tarviiko mä nyt näyttää. Ei tää hirveän hyvin näy vieläkin. No. Ryytynyt olo niin sanotusti, että nyt kun ei tarvi, ei ole enää se kisatilanne päällä, niin ei niinku, tietysti on vähän jo väsynyt. Mutta nyt jos olisi kisapäivä, niin varmaan joku adrenaliini silti kävisi niin, että pystyisi erinomaisesti kisaamaan. Että on tuntunut tällä matkalla, että vaikka ei nukukaan, niin aivan pirteä olo. Hyvät tunnelmat mun mielestä päällisin puolin mun mielestä jäi. Että ylitettiin mun mielestä kaikki odotukset, mitkä oli kenelläkään oikeasti. Että en mä tiedä, olisiko tää voinut mennä yhtään paremmin, koska tässä on niin miljoonan muuttuvaa osaa, niin aina ei ne voi kaikki olla kohdallaan tähdet aina. Olen tosi tyytyväinen koko joukkueen puolesta, Suomen puolesta. Yes, eli hyvin fiiliksi päätettiin tääkin reissu. Joo, ja sen verran pitää vielä sanoa coachille kiitoksia, että ilman coachia tää olisi ollut... Taaskin löytyi tää hirvikanti täältä heti. No niin, no sekin vielä, että ihan sokkona suoraan autolle, että olisi eksytty, mutta tää kuvastaa just sitä, että niin monta asiaa ilman coachia niin olisi ollut paljon vaikeampaa ja meidän stressitaso olisi ollut 1000 kertaa isompi, että ilman coachia niin tää olisi ollut ihan syvältä tää reissu käytännössä, että kiitoksia hänelle. Kiitos. No coachin fiilikset sitten. No coach fiilikset on ihan hyvät, että kuitenkin joukkueena tänne lähettiin ja joukkueena täällä sitten mun mielestä myöskin toimittiin, että vedettiin yhtä köyttä ja oli tosi hyvä fiilis ja niin kuin oli puhetta eilen illalla, meillä oli niin kuin henkilökemiat tässä maajoukkueessa toimi tosi hyvin ja luultavasti sitten myöskin sitä kautta niin se tavallaan ruokki tätä menestystä sitten myöskin näissä kisoissa. Siellä sitten kisailijat sai hyvän fiiliksen päälle ja semmoisen tappajameiningin ja suomalaisen sisun sieltä kaivettua esille. Se on niinku, oli oikeasti hieno, älyttömän hieno reissu. Et myöskin ite oppi siinä paljon ja täytyy myöntää, että kyllä se semmoinen pieni kärpänen puras sitten, että ihan hienosti olisi itsekin kokeilla hevosen selästä tätä hommaa. Go for it. Ensi kerralla sitten maajoukkueeseen kilpailemaan mukaan. No, katella. Yes.